No niin, ikävä keskeyttää tämä iloinen puheensorina, mutta kello alkaa olla pykälässä jo vähän ylikin. Muutamaa vielä tuossa odoteltiin, mutta että päätettiin nyt, että aloitetaan kuitenkin suurin piirtein ajoissa. Meillä on täällä asiantuntija, joka kouluttaa myös muun muassa ajanhallinnasta ja sovittiin, että pidetään nyt. Näytetään hyvää esimerkkiä. Eli tervetuloa oikein kovasti vielä kaikille tähän Spesia-foorumiin. Tämähän on meillä joka toinen vuosi, eikö vaan toteutettava jäsentilaisuus. Mun nimi on Aino Harinen. Mä oon teidän kaikkien kanssa ollut jo sähköpostiyhteydessä, ollaan kutsuja laitettuja ilmoittautumisia on ottanut vastaan ja mä oon tosi iloinen, että ollaan näin suurella joukolla täällä, koska mä vähän olin huolissani, kun ajattelin, että kevätilta vappu lähestyy ja että voi olla vähän kilpailevia tapahtumia tällä meidän tapahtumalla, mutta hienoa nähdä, että osui oikeaan meidän aihevalinta ja tämmöisille jäsentilaisuuksille on todella tarvetta ja sitten kun löydettiin vielä näin upea paikka ja asiansa osaava kouluttaja, niin varmasti hieno ilta on tulossa. Eli meillä on 5 onnistumisen periaatetta on tänään teemana ja meillä oli ajatuksena, että kokoonnutaan nyt tämmöisten niin kuin positiivisten asioiden ääreen. Eli me monet on varmasti ollaan työssämme käyty työhyvinvointia jaksamiskoulutuksissa ja tämmöisissä vähän niin kuin, ei niin tavallaan niin kuin, että ollaan ylpeitä ja ollaan niin kuin rohkeasti onnistutaan ja jos meillä menee hyvin, niin siitäkin voi puhua. Eli se oli tässä se ajatus, että nyt näin kevään tullessa niin ollaan asiantuntijuudestamme ja onnistumisimmestamme niin kuin todella reilusti ylpeitä ja iloisia. Ja tämän illan teemana on, tai tarkoituksena on sekä käydä paljon toiminnallista osuutta, eli meillä on ihan keskusteluja ja omaa pohdintaa, mutta sitten myös ihan alustusta. Eli Timo Lampikoski on meidän illan varsinainen asiantuntija ja hän sitten ihan kohta annan hänelle puheenvuoron ja hän johdattelee meitä ensin vissiin pienen tämmöisen lämmittelyharjoituksen kautta sitten asiaa ja sitten siinä päästään keskustelemaan ja odotetaan toki aktiivista ja keskustelevaa otetta sitten meiltä kaikilta. Ja illan ohjelmasta vielä sen verran, että kello 19.15 tosiaan on sovittu, että suurin piirtein tämä asiaosuus olisi paketissa ja sitten meillä on vielä salaattibuffet ja viinit sitten tarjolla, että tuonne kello 20.30 asti muistaakseni on sitten meillä aikaa vielä jatkaa sitä verkostoitumista ja juttelemista ja varmasti tämä ilta antaa jo paljon kysymyksiä ja ajatuksia, niin jatketaan sitten vielä yhteisen ruokailun ja viinibuffeen merkeissä sitä. Ja sitten vielä olette varmaan huomannutkin, että meillä on tuolla kuvaa ja sitten salin takaosassa, eli meillä on Spesia ry:ssä on nyt päätetty, että pyritään jatkossa mahdollisimman paljon kuvaamaan näitä jäsentilaisuuksia, jotka järjestetään Helsingissä, että myös sit alueilla päästään osallisiksi näistä. Tai sitten jos on ihmisiä, joille tämä ajankohta ei sopinut, niin pääsevät katsomaan sitten netistä myöhemmin. Eli tästä tulee tallenne Spesian nettisivuille ja sovittiin kuvaajan kanssa, että kenenkään kasvoja ei kuvata, että teitä ei varsinaisesti kuvata, vaan että tarkoitus on kuvata tämä itse asiaosio, mutta tietysti jos kysymyksiä ja keskustelua tulee, niin se tulee tuohon nauhalle, mutta että siitä ei pysty yksilöimään, että kuka sanoo ja mitä. Tai sitten jos haluatte, että sitä ei tuolla nauhalla tallenteessa näy, niin toki sitten leikataan pois. Mutta tämä tämmöisenä niin kuin käytännön tietona, että teidän selät sitten näkyy siinä kuvassa. Ja mitäs muuta? Niin ja sitten materiaaleista. Eli materiaalit tulee teille sähköpostitse, laitetaan pdf-nä ja siinä samassa mailissa on sitten palautelinkki. Eli me kerätään sähköisesti palaute ja se tulee, jos ei varmaan tällä viikolla, mutta ensi viikon aikana sitten, niin laitetaan tulemaan, niin vastatkaa sitten palautteeseen ja kertokaa mielipiteenne ja materiaalit tosiaan tulee sitten teille jaettavaksi siellä työyhteisössä ja kollegoittenne keskuudessa ja niihin sitten palattavaksi myöhemmin tarpeen mukaan. Hyvä, mutta sitten
5 onnistumisen periaatetta ja käytännön vinkkejä, että miten onnistua sekä työssä että vapaa-ajalla. Ja ole hyvä, Timo. Stage is yours. Kiitoksia. Joo, lämpimästi tervetuloa omasta puolestani erittäin mielenkiintoisen ja varmasti niin kuin myönteisen innostavan teeman pariin. Kiitos Aino introsta. Eli näitä tarkoitus pohtia tänään. Aloitetaan kuitenkin ennen sitä, niin mä hiukan esittelen tätä meidän yritystä, ei me kauan, ja itsestäni muutama sana vielä. Eli yritys tosiaan, mikä tuossa onkin, niin Fordel Training and Consulting Oy, ja tätä aina kysytään, että mikä 4L, tarkoituksen valittu tämmöinen vähän kryptisempi nimi, eli 4 Lampikoskea, 1 Leino, perheyritys, useamman vuoden tosiaan ollut toiminnassa, ja meitä on 4 osakasta, eli isä, veli, minä, 3 Lampikoskea, 1 Leino, serkku sitten kaupan päälle tässä meidän yrityksessä. Itsestäni sen verran, että aina halunnut olla monessa mukana, ja esimerkiksi tällä hetkellä, jos puhutaan niin kuin työrintamasta, niin yhdistän sekä palkkatyösuhdetta että sitten tätä yritystoimintaa enemmän tai vähemmän sujuvasti. Yleensä niin kuin homma toimii, ja hallitusta hopusta mä usein puhun mielelläni, mutta tosiaan niin kuin tykkään tehdä monta asiaa yhtä aikaa, ja se, että monta projektia menossa samanaikaisesti. Eli se, mitä mä käytännössä teen, niin annan uraohjausta Haagelin ammattikorkeakoulun erityisesti liiketalouden opiskelijoille, ja sitten yrittäjänä, ehkä sitten tänään enemmän tässä yrittäjän roolissa, niin ajankäyttö, stressinhallinta, urasuunnittelu, oman osaamisen markkinointi, muutamia sellaisia teemoja, mihin olen viime vuosina sitten tosiaan keskittynyt. Ja aina kysytään koulutustausta, eli kasvatustieteiden maisteri Helsingin yliopistosta, tuossa ihan muutama vuosi sitten valmistunut, aikuiskasvatustiede oli pääaineena ja näin. Ja sitten toi spesia tarkoittaa siinä sitä, että olen ollut useamman vuoden, en edes muista mistä vuodesta lähtien, mutta useamman vuoden jäsen itsekin tässä hyvässä mainiossa liitossa. Näin. Ja oikeastaan tuo missio liittyy sekä meidän yritykseen että sitten itseen, että mä tykkään auttaa ihmisiä saamaan oivalluksia, onnistumaan työssään, vapaa-ajallaan, opiskelussa, ylipäänsä niin kuin eri elämänsaloilla, ja siitä me päästään tosiaan tähän 5 onnistumisen periaatteeseen. Itse olen nämä onnistumisen edellytykset ja tavallaan myöskin valmiudet pyrkinyt kiteyttää nimenomaan 5, jotka sitten liittyy toisiinsa. Eli katsotaan niitä kohta sitten vähän tarkemmin. Mutta aina puhuu tuosta pienestä lämmittelyharjoituksesta. Ehkä me ei nyt tehdä sitä perinteistä esittelykierrosta, vai mitä olette mieltä? Teitä on todella hienosti, upeasti paikalla. Eli lähdetään liikkeelle, ja pieni intro. Ei ole pelkkää champagnejuotia, mutta ainakin välillä siihen pitää pyrkiä. Vappu lähestyy ja näin poispäin. Siitä jostain tuli tämä champagne kuohuva mieleen. No joo, mutta tämmöinen ajatus. Eli lähdetään katsoa onnistumisen periaatteita. Pienen intro-videon kautta tehty vähän näiden aikaisempien musiikkivideoiden hengessä, niin kuin kohta huomataan. Eli tutustutaan lyhyesti näihin 5 onnistumisen periaatteiden sitten tämän videon kautta.
Joo, siinä tosiaan lyhyesti tulivat ja lähdetään käymään. Ja varmasti osa niin kuin tuttu eri nimillä, eri näkökulmista, käytännössä myöskin tuttuja ja teoriassa varsinkin. Mutta niin kuin me tullaan tänään huomaan, niin näiden käytännön toteuttaminen voi olla sitten välillä vähän haasteellisempaa. Eli katsotaan toki tätäkin näkökulmaa, koska kaikilla voimalla on vastavoima. Niin tämä ei ole niin käytännössä ainakaan yksinkertaista. Ja toki katsotaan koko ajan niin se ratkaisukeskeisen näkökulman kautta niitä hyviä käytäntöideoita. Käytännön ideoista lähdetään liikkeelle tänään ja esitellään kohta nämä 5 periaatetta käytäntöjen kautta, esimerkkien kautta. Ja sitten pidetään pieni tauko ja sitten me päästään teidät enemmän vähän arvioimaan, että miten itse toteutat näitä periaatteita ja mitkä saattaisi olla sitten niitä haasteellisia asioita, jotka kenties estää jonkun tietyn periaatteen toteuttamista käytännössä. Eli tässä on tämä meidän illan noin 2 tunnin niin sisältö kaikessa lyhykäisyydessään. Joo, tosiaan mä itse näihin perehtynyt elämänkertojen ja haastattelujen ja erilaisten tutkimusten kautta lukemalla useamman vuoden ajan, niin kuin tuossa videossa vilahti. Se lähti oikeastaan aikoinaan siitä, että mä kirjoitin Voi hyvin-lehteen, taisi olla 98, jos ei hirveän väärin muista, 97-98 artikkelin 5 onnistumisen periaatetta. Ja se sai ihan hyvää palautetta. Ja sitten mä oon niin sitä työstänyt teemaa, näitä periaatteita eteenpäin, prinsiippejä eteenpäin, muutamissa kirjoissa vähän syventänyt niitä ja tuonut niitä esille. Ja sitten viime syksynä mä tein tämmöisen verkkokurssin, jossa sitten on tehtäväkirjaa ja e-kirjaa ja ihan niin kuin digitaalinen paketti, itseopiskelupaketti. Jees, periaatteet, lähdetään katsoa vähän käytäntöjen kautta, mitä nämä periaatteet on. Näitä jokaista periaatetta voi ensin avata tällaisen aforismin tai hyvän väitteen kautta. Ja tässä on tämä ensimmäinen. Joka on siis kohdentaminen, fokusointi. Voi käyttää niin kuin synonyymiä tästä sitten hyvin. Ja mä tykkään itse videoista. Me katsotaan muutamia videoklippejä, niin kuin tässä oli tässä alussa, koska ne hyvin niin kuin auttaa havainnollistamaan, mistä kussakin periaatteessa on kyse. Lähdetään katsoa tästä näkökulmasta ensin. Tähänkin liittyy, kuten jokaisen periaatteessa liittyy erilaisia näkökulmia. Ja tämä voisi oikeastaan kiteyttää sille, että me ei aina vedetä puoleen, me ei aina saada sitä, mitä me halutaan, vaan se, mitä me tunnetaan. Ja tämä kohdentamisen periaate toimii tosiaan niin, että se, mihin me kohdistetaan riittävän kauan, riittävän paljon meidän ajatukset muuttuu toiminnaksi, ne muuttuu teoiksi, niin sitä me niin kuin saadaan ja se asia menee eteenpäin ja toimii sekä hyvään että huonoon suuntaan ikään kuin tässä näkökulmassa. Ja tämä on myös se haaste tietysti niin kuin tässä kohdentamisen periaatteessa. Sitten se myönteisempi näkökulma, eli aivotutkijat on todennut, että ihan loginen fakta on se, että meillä on tämmöinen RAS,
keskus tuossa otsalohkossa, suunnilleen tuossa kohtaa. Onko kukaan kuullut aikaisemmin tästä RAS-keskuksesta? Joo. Eli se on tämmöinen hienosti sanottuna retikulaarinen aktivointijärjestelmä. Ja puhekielellä usein käytetty termi joko MERSU-keskus tai sitten Marimekko-keskus. Eli tarkoittaa sitä, että kun meillä toivottavasti on selkeä innostava maali, selkeä innostava tavoite, niin silloin se aktivoituu. Ja tässä on nimenomaan se juttu, että mitä selkeämpi, mitä innostavampi, mitä omakohtaisempi se maali on, niin sen paremmin se aktivoituu. Ja aivotutkijat on todennut, että se auttaa meitä suuntaamaan kohti sitä maalia. Eli näkee niitä mahdollisuuksia, näkee niitä asioita, jotka edistää sen tavoitteen toteuttamista. On sitten kyse tutkinnon suorittamisesta, on kyse siitä uuden MERSU-hankkimisesta, on kyse sit uuden Marimekko, Leningin tai vastaavan hankkimisesta. Ja näin se on, että kun meillä on joku maali, niin me aletaan näkemään vaikkapa niitä MERSUja tai sitten niitä tiettyjä Leninkejä. Ne on nyt ehkä Marimekon ikkunaverhoja, mutta ainakaan liikenteessä, mutta me nähdään niitä asioita. Tai jos ollaan hankkimassa ja suunnittelemassa lapsen hankintaa, johon alkaa näkyy lapsia, johon alkaa näkyy lastenrattaita, lastenvaunuja liikenteessä. Se itsekin huomaa, kun omat lapset 6 ja 9 vähän kasvanut, niin ei sitä enää tule silleen katsottu, että no siinä on ton merkkinen niin kuin lasten tai lastenrattaat. Näin se on. Että se tosiaan niin kuin pysyy aktivoituneena niin kauan, kun me saavutetaan maali tai hylätään se. Että tämä on tietysti toinen kääntöpuoli. Positiivinen, että me saavutetaan se. Jes. Suoritetaan se tutkinto ja katsotaan ehkä sitten jossain vaiheessa uutta maalia. RAS on siis tämmöinen keskus, joka säätelee meidän vireystilaa ja tässä tapauksessa niin hyvin, hyvin positiivisella tavalla auttaa meitä saavuttamaan tavoitteemme. Että tässä on niin ihan tämmöistä niin fysiologista faktaa tämän kohdentamisen periaatteen toimimisen kannalta. Se, että me aktivoidaan sitä RAS-keskusta ja ylipäänsä hyödynnetään tätä kohdentamisen periaatetta, on se, että me tosiaan määritellään tarkasti, että mitä selkeämpi, mitä omakohtaisempi, mitä konkreettisempi se tavoite on. Tai se unelma. Tässä voi toki ottaa sitä pidemmän aikavälin näkökulmaa, niin sen parempi. Eli sen niin kuin helpommin me saavutetaan se, tai ainakin mennään kohti. Kaikki tavoitteet on välttämättä tarkoitettu saavutettavaksi. Usein on olennaista se, että me ollaan aktiivisia ja mennään jotakin kohti. Eikö niin? Ja mielenkiintoisia tutkimuksia tehty tästä visualisoinnin eli mielikuvaharjoittelun vaikutuksesta tähän kohdentamisen periaatteen hyödyntämiseen. Esimerkiksi Australiassa aikoinaan tehtiin tutkimus joitakin vuosia sitten. Pantiin ihmiset pelkästään visualisoimaan, eli tekee mielikuvaharjoitteita koripalloheitosta koriin. Eli tietyn metrimäärän niin kuin takaa hyviä heittoja koriin. Ja todettiin 3 viikon jälkeen nämä henkilöt, ihmiset ei ollut ollenkaan harjoitellut fyysisesti oikeasti sitä koripalloheittoa, ja 24% oli suoritus parantunut. Sitten kun sitä testattiin niin kuin ennen 3 viikon visualisointia ja sitten tämän visualisointijakson jälkeen, aika mielenkiintoista. Näitä on paljon. Ja tämän takia urheilijat, balettitanssijat, soittajat ynnä muut käyttää paljon näitä mielikuvaharjoitteita, koska se toimii. Mutta kun niitä tekee, niin siinä pitää ottaa sekä visuaalinen näköaisti mukaan, että sitten se tunnepuoli. Ja kenties niin kuin, mitä paremmin pystyy hyödyntämään muita aisteja, niin sen parempi aina. Ja silloin se toimii. Eli pitää nähdä ja pitää tuntea itsensä tekemässä jotakin. Ja sitten just parhaassa tapauksessa puhutaan tästä kohdentamisesta, niin saavuttamassa se maali, saavuttamassa se oma tavoite. Joo, mä olin just sanomassa, veit sanat suustani nostamalla kätteli. Eli kommentoikaa kysymyksiä, ole hyvä. Soitin aikanaan viulua ja se oli siis ihan harrastus. Ja sitten kevätkonsertti lähestyi ja tietysti semmoinen
nuoria villi teinityttö nyt ei välttämättä joka ilta istu kotona, itse asiassa seiso kotona soittamassa niitä konserttibiisejä. Ja mä vähän tehostin tätä lähestyvää konserttideadlinea sillä, että mä ajattelin sitä kappaletta. Joo. Mä ajattelin sitä koulussa ja mä ajattelin sitä illalla ja silloin kun mä en soittanut ja varmaan vähän unissaankin. Ja sitten oli vielä yhdet treenit ennen esitystä ja opettaja oli, että voi että sä oot kyllä niin kuin ottanut tän nyt haltuun, että tosi hyvin oot harjoitellut. Mä en kehdannut myöntää, että mä en ole soittanut sitä kertaakaan sillä välillä. Eli se oli tapahtunut siellä mielessä. Joo. Se valmistuminen. Okei, loistava esimerkki. Kiitoksia. Näin se niin kuin parhaimmillaan tosiaan toimii. Mainio esimerkki, kiitoksia. Aika moni meistä on varmaan kuullut tämän 10 000 tuntia, eikö niin? Eli vaatii jonkun asian erinomainen hallinta. On kyse urheilusuorituksesta, on kyse soittamisesta, on kyse esiintymistä mistä tahansa, niin vaatii ainakin se 10 000 harjoittelutuntia ja se vaatii kohtuullisen monta vuotta itse asiassa, jos tuosta alkaa niin kuin laskea. Joo. No, kyllä mä itse periaatteessa niin uskon siihen. Mä tiedän, että siitä on vähän ristiriitaa, mutta lisäksi se vaatii kyllä niin kuin jonkinlaista taustalahjakkuutta. Mä en välttämättä usko, että meistä jokaisesta tulisi huippuviulisti tai näin pois. Suuri osa ainakin siinä, mitä sanotaan lahjakkuudesta, harjoittelua ja työntekemistä, monesti sanotaan, että kyseenalaisia asioita, jotka ovat lahjakkuudella harjoittelemaan ja muuta tämmöistä, mutta että siis puhun nyt tuosta lukusta 10 000, se on mun ymmärtää, että se ei vaan Joo, se on hyvä kriittiset äänenpainot sallittu, eli joo. Kuka on hyvä matikassa? En mä koskaan laskenut. Kuka on hyvä matikassa? Niin, joo. Korealaisilla 2200, eikö niin? Opettajilla. Joo, Jenkeillä 1800, 1900, onko se tehokasta, se on eri asia. Että tässä on nimenomaan kyse niin kuin kohdentamisen periaatteen mukaisesti, ja sitten katsotaan sitä kakkosperiaatetta kohta, niin sen mukaisesta niin kuin tehokkaasta harjoittelusta ja keskittyvästä harjoittelusta. Mutta kyllä mä itse niin kuin tietyllä tavalla uskon. Ja okei, mä puhun lahjakkuudesta, niin mä ottaisin kyllä aika vahvasti sen motivaation, omakohtaisen innostuksen siihen mukaan. Että musta se on niin kuin se paketoituna siihen lahjakkuuteen. Että se on niin kuin tärkeä näkökulma tossa. Hei, loistavaa. Syntyy hyvää keskustelua ja eri näkökulmista. Oikein hyvä juttu. Jatkamme. Lupasin esimerkkejä myöskin ja muutamia käytännön keissejä. Eli usein tämä kohdentamisen periaate vaatii melkoista sinnikkyyttä, se vaatii aikaa, on sitten se 10 000 tuntia tai enemmän. Onko kenelläkään tämä Dyson pussiton pölynimuri kotona? Onko se hyvä? Hyvä vekoti, joo. Mr. Dyson nyt meni tosiaan muutama vuosi tuossa, muutama prototyyppi ennen kuin onnistui kehittää sitten patentoitavan myytävän version. No, tämä on aika klassinen esimerkki, että siinäkin meni muutama yritys. Ja jossain vaiheessa tämä herra Edison sitten totesi, että tiedänpähän ainakin muutama tuhatta keinoa, jolla ei saa tämmöistä lamppua aikaiseksi. Että puhutaan tästä positiivisen näkökulman hakemisesta, niin hän otti aina niin pyrki ottaa oppimiskokemuksena. Edisonia saadaan muuta kiittää siitä, että nukutaan 2 tuntia keskimäärin vähemmän kuin ihmiset ennen hehkulampun keksimistä reilusti yli 100 vuotta sitten. Niin kiitos vaan Mr. Dyson tästä, että jos puhutaan univelasta ja tämän tyyppisestä, niin näin se menee. No joo. No, sitten jos me otetaan tätä raskasta sarjaa tässä, muutama esimerkki mukaan.
Siinä on aika hyvä, jos puhutaan elämänoppi, lifelong learning, elinikäistä oppimisesta, niin siinä on aika hyvä asennetta. Muutama sellainen merkkiteos syntyi siinä niin kuin matkan varrella jo ennen tätä, eikö niin? Ei välttämättä onnistu jotain matemaattista yhtälöä. Usein Nobelin arvosta, eikö niin, jos sitä niin kuin koko työura mietitty, niin näin se menee. Koska ne on aika kohtuullisen niin monimutkaisia ainakin nämä ratkaisemattomat yhtälöt, ja itselleni suurin osa matemaattisista yhtälöistä on niin kuin hebrea, mutta eipä siitä se enempää. Hyvä. Siirrymme hallitusti periaatteeseen 2. Jälleen käydään hyvää keskustelua. Tämä on musta mahtava. Itse en ole tältä seudulta, mutta tämä on musta niin loistavasti sanottu, koska se kiteyttää aivan loistavasti tämän toisen periaatteen. Joka, joo. Niin, eli töissä kahvitilassa kävelin siitä vaan ohi, siinä keskusteli jotkut ihmiset ja kerkesin kuulla yhden lauseen, jonka joku siinä lausahti, joka oli, että täydellinen on hyvän vihollinen. Aivan. Ja musta se oli aika hienosti sanottu. Joo, se on hyvin sanottu ja yksi osallistuja sanoi jokin aika sitten, että parempi valmis kuin täydellinen. Että tähän niin kuin linkittyen. Okei, pätee aika moneen, mutta se on musta hyvin sanottu. Parempi valmis kuin täydellinen. Aika monessa asiassa. Puhutaan sähköposteista, jostain muistioista, jopa jostain raporteista. Toimii, okei. Toki meillä on paljon asioita, jotka sit pitää tehdä viimeisen päälle. Taloushallinnon asiat tyypillisesti, että ei paljon niin kuin pilkkuvirheitä tai edes niin kuin numerovirheitä todellakaan saa olla siellä. Että näin se on. Mutta hyvin kiteytetty yksi tärkeä näkökulma tähän pakattomuuden periaatteeseen. Vihjeitä, miten toteuttaa tätä pakattomuuden periaatteetta käytännössä. Tämä asia on kokenut melkoista inflaatioa viime vuosina, eikö niin? Meillä on tullut näitä iPadeja, tabeja, mobiililaitteita, älypuhelimia, kaikkea muuta. Facebookia, sosiaalista mediaa, sähköpostia, pikachattia, kaikkea muuta. Mä väitän, että tässä on haasteita. Että me eletään aika paljon sellaista tsekkailukulttuuria. Tsekkailla jatkuvasti niitä sähköposteja, tekstareita, sosiaalinen media, Facebookin postauksia ja muita tällaista. Että niin kuin hassu, että 10-15 vuotta sitten, 15-20 vuotta sitten, niin normityönteko oli sitä keskittymistä, uppoutumista, eikö niin? Nyt se on vähän jotain muuta. Että se on säheltämistä, sähläystä, keskeytyksestä hallitsee meidän elämään. Niin, ei välttämättä niin helppoa olla läsnä, mutta se on niin kuin se yksi ydin tässä pakottomuuden periaatteen toteuttamisessa. Toinen, joka liittyy sitten tietysti tähän läsnäoloon, on sitten toi. Anthony Di Mello, edesmennyt jesuittipappi, sanoi minusta loistavasti, että analysis is paralysis. Että ehkä se voisi lisätä, että over-analysis is paralysis. Että jossain vaiheessa niin kuin, toki sitä ajattelua, ideointia, kriittistä ajattelua tarvitaan, mutta sitä ei välttämättä kannata tehdä liikaa, eikä varsinkaan niin kuin ihan jatkuvasti. Että aika usein sittenkin tärkeämpää olisi sitten noin näkökulmat. Ja sitten myöskin asenne. Että totta kai sillä on merkitystä, mitä me tehdään, missä me tehdään, keiden kanssa me tehdään, mutta just se, että miten me asennoidutaan siihen. Että ollaanko me niinku rakentamassa, kun sitten kuuluisat kivenhakkaat kysyttiin, että mitä se on tekemässä, niin sanoin, että no, mä oon tämmöistä kivikasaa tässä tekemässä, ja toinen sanoi, että mä oon rakentamassa katedraalia. Että siinä on taas se tietty asenneero tuohon. Voitaisiin ottaa tässä niin flapilla vähän havainnollistaa, koska parhaimmillaan, kun me ollaan läsnä, keskitytään, niin parhaimmillaan syntyy tämä meille jokaiselle tuttu flow, varmaan jokainen kuullut jossain vaiheessa. Amerikkalaiset urheilututkijat käyttää tätä zone-termiä tästä, zone, olla niin kuin tietoisuuden kentässä, joka tietysti liikkuu, puhutaan urheilijoista, liikkuu siinä urheilijan mukana.
Ja sitten Jari Hakanen, tehnyt Työterveyslaitoksen tohtori, tehnyt väitöskirjatutkimuksen, jossa on käyttänyt synonyymiä työn imu, joka näitä kaikki tosiaan käytetään niin kuin rinnan. Okei, eli 3 näkökulmaa, miten saada sitä flowta aikaiseksi, sitä me kaikki tarvitaan enemmän tänä päivänä, uskallan väittää. Ja ottaisin tämmöisen yllättävän ensimmäisen kulman tähän, ensimmäinen näkökulma, hyväksyminen. Eli vähän parempi asioiden, oman itsensä, muiden ihmisten, tapahtumien, epäonnistumisten, vastoinkäymisten, jotka sitten niin joskus voisi ajatella, että ne onkin sellaisia niin oppimiskokemuksia. Ainahan ei pysty niin sillä hetkellä tätä näkee tai hyväksyä, mutta ehkä sitten niin myöhemmin aika monasti ymmärretään. Ja tästä mun muistuu hyvin mieleen Harald Hirmunen -sarjakuva, jossa Harald Hirmunen on pahasti mennyt karille paattinsa kanssa. Ja erittäin vihaisena siinä ja pui sitten nyrkkiä yläilmoihin ja huutaa sinne yläilmoihin, että miksi minä? Ja sitten viimeisessä ruudussa niin tulee tämmöinen jumalolento sieltä pilven takaa kurkkaamaan ja huutaa, että miksi et? Et se oli musta aika hyvä tässä. Että niin, elämässä on asioita, elämässä tapahtuu kaikenlaista. Että aika hyvä tämä, että miksi minä, miksi et? Että tätä ainakin itse pyrin niin kuin jatkuvasti niin kuin opettelemaan. Ja sitten toinen, on sitten tämä vanha kunnon myönteinen ajattelu. Ja mä itse niin kuin näen sen niin, että eihän se ole sitä, niin kuin, että kaikki kivaa ja don't worry, be happy. Elämässä tapahtuu hyvin ikäviä asioita, elämässä on kriisejä. Ei silloin pidäkään olla just sillä hetkellä välttämättä myönteinen. Se pitää käydä läpi se kriisi ja siitä eteenpäin se kuoppa pitää meidän joskus melkein jokaisen kokea. Mutta tämä tarkoittaa sitä painotusta. Vähän niin kuin siinä oli se valkoinen koira, musta koira esimerkki tuossa videossa. Se hyvin niin kuin nimenomaan kuvastaa sitä. Tässä on niin kuin pikkusen haastetta. Aivotutkijat todennut muun muassa, että meidän jokaisen ajattelusta tuppaa olemaan, haluan korostaa tätä niin kuin tuppaa olemaan jopa 80% kielteissävytteistä, ei välttämättä suoraan kielteistä, mutta kielteissävytteistä, johon tässä niin kuin pieni haaste. Miten näet, nimenomaan kyse musta-valkoinen koira-ajattelu painotuksesta. Okei, ja sitten vielä, tästä me on tietysti puhuttu, mikä oli jo tuossa 3. kulmana, mutta tärkeänä myös niin kuin yhteenvedon kannalta tämä keskittyminen. Eli keskittyminen toiseen ihmiseen, keskittyminen tekemiseen, keskittyminen olemiseen, rentoutumiseen, palautumiseen. Sitten kun on se hyvä hetki siihen. Ja tietysti siinä on haaste, kun meillä on tämä protestanttinen työnetiikka tässä aika monella meistä niin kuin kasvatustaustana. Ensin työ, jokainen tietää, miten tämä lause jatkuu. Ja otsasi hiessä, sinun pitää, moni meistä tietää, miten tämäkin jatkuu, eikö niin? Just se, että milloin mä tiedän, että mä oon tehnyt riittävästi, jotta mä voin ottaa sitä aika lisää. Ja sitten saamiemme oppien vastaisesti, niin ehkä sitten välillä vähemmän keskittymistä siihen analysointiin, ainakin siihen ylianalysointiin, ylipohdintaan ja ylimurehtimiseen ja tämän tyyppiseen, mitä saatetaan joskus tehdä. Itse asiassa tuli mieleen yksi tutkimus, jossa todettiin, tai oikeastaan kun kysyttiin yli 80-vuotiailta ihmisiltä, että mitä he katuu eniten omassa elämässään. Mitä yli 80-vuotiaat katuu eniten omassa elämässään? Veikkauksia. Siivonet liikaa. Mä en ainakaan kannut. Joo, ihan hyvä. Joo. Tekemättömiä näitä asioita pitää paikkansa. Joo. Viettäneet liian vähän aikaa rakkaat ja tyypillisesti oman perheensä kanssa, lapset jääneet vähän vieraiksi. Tää usein tehneet liikaa töitä, joo, allekirjoitan kaikki. Mutta mikä tässä nimenomaisessa, nämä tulee kaikki esille tämän tyyppisissä tutkimuksissa, tai
kysytään sairaanhoitajat, lääkärit, saattokodeissa vastaavasti, mitä nämä ihmiset juttelee ja mitä niin kuin katuu viime hetkinään. Niin mutta ehkä tästä puuttuu se, mitä mä hain nyt, niin kuin se tärkein, pahin, rakkaus, joo, rakkauden puute, joo. En uskaltanut elää. Joo, no nyt ollaan, joo, kyllä te olette kaikki niin kuin asian äärellä niin sanotusti, mutta tässä nimenomaisessa tutkimuksessa, jonka lähdetään tietenkään muista tapani mukaisesti, mutta jäi kuitenkin mieleen, niin yli 80-vuotiaat ihmiset katu sitä, että he olivat murehtineet liikaa etukäteen asioita. Että tämä tuli siinä niin kuin kaikkein tärkeimpänä. Mutta kaikki mitä vastasitte, niin periaatteessa kyllä liittyy toki tähän. Mutta aika hurja, niin murehtineet liikaa. Eli just tämä kohdentumisen periaatteen, eli me lähdettiin liikkeelle. Eli tämä, että mihin me keskitetään ajatuksia. Niin tämä tuli siinä tosiaan esille. Ja yksi tärkeä, mikä tietysti edesauttaa myös tätä flowta, on tämä. Ja musta tämän voisi niinku kiteyttää sillä, että totta kai kohdentamisen periaatteenkin mukaisesti, koska me ollaan luovia olentoja, me halutaan mennä eteenpäin, me halutaan saada asioita aikaiseksi työssä vapaa-ajalla. Eihän sähkölamppukaan olisi muuten keksitty, jos ei olisi ollut sitä kohdentamista siihen Edisonilla. Ja toki olisi varmaan muitakin sitten sen jälkeen tullut ihmiset, jotka olisivat sen tehnyt, jos Edison sitä olisi keksinyt, totta kai. Mutta se, että pyrkimyksiä hyvä olla, mutta se, että huomio olisi koko ajan nykyhetkessä. Tässä tilassa, näissä jorinoissani, näissä dioissa, näissä hyvissä keskusteluissa ja hyvissä kommenteissa esimerkiksi. Huomio nykyhetkessä ja sitten pyrkimyksiä tulevaisuudessa. Et se on yksi, mikä hyvin toteuttaa tätä kakkosperiaatetta, pakottomuuden periaatetta. Huomio tässä ja nyt tekemisessä ja katse pikkusen kuitenkin samalla sit siellä pyrkimyksessä ja maalissa. Et se on miten toi hyvin toimii. Okei, sitten muutama keissi. Lordi, tuosta muutaman vuoden takaa tuli täysin käsittämättömänä pidetty Euroviisuvoitto, niin kuin me kaikki tiedetään. Ja tämän bändin toimintaa kiteytti tämmöinen rento rullaus, huumori, rentous, hauska tekemisen meininki. Hyvä esimerkki siitä. Toinen yhtä suuri ihme, jopa suurempi ihme, olisi varmaan se, jos nyt urheiluvertausta käyttää, niin Huuhkajien Suomen jalkapallomaajoukkueen pääsy joku kerta arvokisoihin. Että se olisi varmaan sitten taas, niin kuin, kyllä se tulee kohdentoisen periaatteen mukaisesti, niin kyllä sekin päivä varmasti tulee, kenties jo ensi turnauksen aikana. Okei, ja sitten toinen esimerkki, jatketaan nyt tällä urheilusaralla, on sitten nämä Leijonat. Ja sitten myös käänteisenä esimerkkinä 95 pikkusen kesti seuraava mestaruus. Olihan siinä aika monta finaalia, mutta usein finaalisuorituksissa pelaajilla, Leijonilla oli kaikkea muuta kuin pakotonta se pelaaminen, jos katsoo vaikka matseja sitten nauholta jälkeenpäin, niin enemmän se on niin kuin pakko ja virheiden välttämisen pelko, keskittyminen varovaiseen peliin ja tämän tyyppiseen. Mutta näitäkin hetki on sitten onneksi koettu ihan mukavasti. Sitten vielä yksi näkökulma on oikeastaan, katsotaan tuo videoklippi, niin lyhyt sellainen tällä kertaa. Niin, mihin toi suoritus perustuu? Huijaukseen? No ei. On ne aikamoisia tekijöitä nämä, sekä miehet että naiset. Mihin toi perustuu? Se, että se on mahdollista. Otetaan vähän koontia itse asiassa. Vihjekysymys, otetaan vähän koontia. Joo. Aivan. Keskittymisen itsehillintää. Joo. Vuosien harjoittelu, kenties 10 000 tuntia. Joo. Mitäs muuta?
Kohdentamista oli siinä ihan kiitettävästi. Joo, kiitos. Eli se, että toi onnistuu toi temppu, no Bruce Lee, eräs näitä kung fu kamppailujen mestareita edesmennyt, niin musta hyvin sanonut, kun kiteyttää oikeastaan sekä ykköstä että kakkosta parhaimmillaan be like water, eikö niin, sananmukaisesti. Eli se, että toi onnistuu, niin siinä yhdistyy sekä kohdentamisen periaate että sitten tämä pakottuminen periaate ja se energiansiirto kohdentamisen periaatteen mukaisesti. Niin kuin itse asiassa tavallaan niin kuin sen kohteen yli tai ohi tai sen niin kuin eteen. Et siitä, ikään kuin sitä kohdetta, tässä tapauksessa näitä tiilejä ei olisi siinä. Tämä on se yksi keskeinen. Toki se harjoittelu ja keskittyminen, mutta tämä minusta hyvin niin kuin kiteyttää vähän niin kuin dramaattisella hauskalla tavalla myöskin nämä ykkös- ja kakkosperiaatteet. Hyvä. Siirrymme eteenpäin, mennään kolmanteen. Ja tämä on minusta hyvin pieni muunnos, niin kuin nähdään, niin hyvin kiteyttää taas sitä kolmatta periaatetta. Joka on sitten tämä vanha tuttu kaikista uskonnoista, kaikista pyhistä kirjoista, ylipäänsä historiallisesta epoksista, kaiken kaikkiaan tuttu. Sitten makaat, miten olet pedannut vuoteesi. Ja varmaan tuttu meille jokaiselle, niin kuin sanoin jo näistä raamatusta kenties ja näin poispäin. Mutta se tärkeä näkökulma tämän toteuttamiseen on tossa. Eli tässä toimii se boomerang-efekti, viittaus siihen ykkösperiaatteeseen, kohdentamisen periaatteeseen, että ne sanat, teot, asiat palaa jälleen kerran sekä hyvässä että huonossa. Eli tämä boomerang-efekti toimii sitten jossain vaiheessa kohtuullisen takuun varmasti. Että eihän nämä tietenkään mitään luonnonlakeja, mitkään näistä prinsiipeistä periaatteista en mä sitä väitä, mutta ihmisten kokemukset ja moni asia osoittaa, että toimii niin kuin aika hyvällä tarkkuudella sitten kuitenkin. Ja tosiaan niin kuin meidän sanat ja teot, joskus jopa ajatukset synnyttää väreitä, ne synnyttää tiettyjä heijastevaikutuksia meidän lähipiiristä alkaen. Ja ne saattaa mennä niin kuin aika pitkälle. Se, että me tehdään joku ihminen, niin kuin, vaikka siinä läsnäololla ollaan hetki sen toisen ihmisen kanssa, niin siinä voi olla hänen päiväänsä tosi pitkät vaikutukset. Ja hän kenties siirtää sitten niin kuin sitä eteenpäin. Sano vähän inspiraatiota, innostusta, sano hyvää mieltä. Ole hyvä. Joo. Kyllä, joo. Joo. On. Joo. Hyvät ystävyyssuhteet, muut ihmissuuden verkostot ja sitten se auttaminen. Joo, siis kyllä mä voin sanoa, että niin kuin aika paljon mä oon tutustunut onnellisuustutkimuksiin, niin kyllä niistä melkein kaikista nousee se esille, että vapaaehtoistyötä tekevät tai pyyteettömiä ja jopa anonyymiä palveluksia tekevät ihmiset on onnellisempia kuin ihmiset, jotka ei tee vapaaehtoistyötä. Tämä tulee niin kuin yhä uudestaan. Yllättäen ihmisillä on ystäviä, hyviä sydänystäviä, ja sitten on todettu, no kyllä se liittyy tähän toki niin kuin uskovat ihmiset, muun muassa tämän verkoston kautta, ei pelkästään sen henkilökohtaisen uskon kautta, mutta sen verkoston kautta, he ovat onnellisempia keskimäärin, onnellisuuteen taipuvaisempia kuin ateistit. Tämä on niin kuin näissä tutkimuksissa tullut esille. Totta kai ateistikin uskoo johonkin omalla tavallaan, varmasti on omia verkostoja ja näin poispäin. Mutta nyt viittaan näihin, voi sanoa globaaleihin kymmeniin onnellisuustutkimuksiin. Vapaaehtoistyö, jos haluat olla onnellinen, haluat toteuttaa tätä kolmatta periaatetta, niin tee vapaaehtoistyötä.
näin auta muita ihmisiä. Synnytä positiivisia väreitä, näin voi niin kuin kiteyttää. Sitten yksi näkökulma, mitä ei välttämättä tulisi ajatelleeksi, että liittyy tähän kolmanteen periaatteeseen, on sitten se sinnikkyys. Toki se liittyy sen kohdentamisen periaatteeseen. Katsottiin Edisonia, katsottiin Dysonia, katsottiin 10 000 tuntia, mutta se tosi niin kuin paljon liittyy tähän, koska se vaatii välillä aikaa, se vaatii arvontaa sinnikkyyttä, sisukkuutta, mitä meidän suomalaisissa on geeneissä varmaan niin kuin onneksi roppakaupalla. Ja just sitä, että jaksaa epäonnista vastoinkäymistäkin keskellä mennä eteenpäin. Ja just se, että se sato, mitä jokainen meistä niittää jatkossa, vaikka tietyn tavoitteen suhteen, niin on se, että mitä me niin sen eteen tehdään tänään, huomenna, tämän viikon aikana, ensi viikolla, ensi kuussa, tässä kuussa. Tämä niin toimii myös siihen suuntaan. Otetaan luonnosta esimerkkiä. Eli Kiinassa on yksi tämmöinen bambupuulajike. Istutaan maahan. Eka vuosi kasvu on tällaista. Ei juurikaan kasva. Muutamia kymmeniä senttejä. Eli katsotaan esimerkkiä, miten tämä kasvu sitten jatkuu. Tuommoinen pieni kasvupyrähdys, eikö niin? Eli tosiaan niin yhdessä vuodessa jopa näin paljon. Et se on aika hämmästyttävää. Ja näin se usein käy ihmisillekin, monille meistä. Jaksetaan yrittää, jaksetaan tehdä, jaksetaan ponnistella riittävästi. Nähdään se mahdollisena, nähdään se, että tämä on mun juttu, tämä on mun oma polku. Ja sitten se itse asiassa loppuvaihe saattaakin sitten mennä aika nopeasti maaliin asti. On kyse opiskelusta, on kyse ihmissuhteesta, on kyse jostain urapolusta tai mistä tahansa. Ja tämä on minusta erittäin mainio. Siinä on muutama tuttukin esimerkki, niin kuin kohta nähdään, mitä katsottiin tuossa kohdentamisen periaatteen yhteydessä. Mutta tämä on minusta mainio. Tämä infographic, onko tuttu termi infographic, tämä on kova huuto ylipäänsä maailmalla. Eli näitä, jos puhutaan vaikka sosiaalisesta mediasta, niin näitä tämän tyyppisiä ihmiset levittää mielellään. Olen sen itsekin huomannut. Noin. Noin. Pikkusen tahmee toi hiiri tossa. Näkyykö taakse? Kuuluisa kysymys. Joo, siinä on muutama esimerkki. Tosiaan kysymys oli tuossa, että milloin aloittavan yrittäjän kannattaa luovuttaa. Hyvin eri aloilta niin kuin nähdään tuossa niin esimerkkejä. Mennään sitten tosiaan niin kuin Dysonin ja Edisoniin asti. Ja kyllähän tästä tulee suomalaisia kirjailija-esimerkkejä tulee muun muassa mieleen tuossa, että Anja Snellman sai kuulemma kirjoittaa 3 kertaa ensimmäisen kirjansa käsikirjoituksen ennen kuin se kelpasi kustantajalle, ennen kuin se julkaistiin, ja siitä lähti hänen niin kuin kirjailijaura. Ja sitten tämmöinen herra kuin Väinö Linna, hän sai murska-arvion Suomen johtavalta kriitikolta tämmöisestä merkkiteoksesta kuin Tuntematon sotilas. Niin en muista nimeä, mutta muistaako joku muu. Niin hän tyrmäsi täysin tämän. Joo, saattoi olla. Tämmöinen esimerkki tuli mieleen, että täydellisenä potaskana, niin no, aluksi ei ihan tosiaan leimahtanut tästäkin syystä, mutta sitten se lähti kyllä aika nopeasti, niin kuin nähtiin tämän Linnan teoksen arvoja ja näin poispäin. Että totta kai löytyy sitten Suomestakin näitä, mutta tämä oli musta niin mainio, että halusin näyttää.
näyttää tämän sitten tässä yhteydessä. Niin, Suomesta puheen ollen, niin aika vähän tiedetty fakta on se, että 3 suomalaista perustivat Rovion 2003 ja nämä 3 henkilöä teki 51 epäonnistunutta peliä, joka johti heidät käytännössä konkurssin partaalle. Et se oli kuulemma tosi lähellä, että pillit pussiin ja syntyi joku drive, syntyi joku sisu, sinnikkyys jossain siinä. Tämä kesti vuosia, en nyt ihan tarkkaa vuosilukua muista. Mutta sitten päätti, että joo, yritetään vielä, tehdään vielä 1 peli. Ja päätti, että he tekee 10 sketsiä, 10 ideaa päivässä. 10 ideaa minimissä uudesta pelistä. Ja sitten yksi niistä sitten niinku pikkusen breikkas niinku maailmalla. Ja sitten syntyi tämä meidän tuntemamme peliteollisuus, voi sanoa jo tämän ympärillä, ja tämä nykyinen yritys sitten. Nyt tietysti tilanne alkaa olla vaan se, että Rovio-kahvit on juotu, Angry Birds-kahvit on juotu, että nyt ehkä pitäisi tulla niinku uutta, eikö niin? Että jotain niinku uutta ja mullistavaa. Ala on kohtuullisen haastava, nopeatempoinen ja varmaan se tuleekin. En epäile niinku yhtään sitä puolta. Sitten kiteytetään tämä 3. periaate pienen videon kautta. Okei, mennään taas eteenpäin ja lähdetään kohti sitä 4. periaatetta. Ja tähän voisi lisätä sitten JFK:n toteamuksen erinomaisen kiteytyksen ohjalla, että jos haluat mennä nopeasti, mene yksin. Jos haluat mennä pitkälle, kulje yhdessä. Vanha afrikkalainen sanonta. Siitä me päästään tähän 4. prinsiippiin, eli synergia. Eli yhteisvaikutus voisi ehkä myönteinen, hyvä, rakentava yhteisvaikutus voisi lyhyesti määritellä tämän, mitä tämä synergia tarkoittaa. Että tämä vanha toteamus parhaimmillaan 1+1 on enemmän kuin 2. Paljon enemmän kuin osiensa summa. Ja jos lyhyesti määrittelee. Okei, lähdetään luonnosta jälleen. Meillä oli se luontoesimerkki äsken, ja luonto on täynnä synergiaa, niin kuin tuossa, niin eläimet suojelee tässä tapauksessa niin valaat, kerääntyy aika mielenkiintoiseen asetelmaan sairaan lajitoverinsa puolustamiseksi, kunnes tämä sitten toivottavasti niin parantuu. Et sieltä löytyy sitä
synergia. Lähdetään sitä hakemaan esimerkkiä sieltä luonnon parista. It's smarter to travel in groups. Take the bus. The lane. Joo, eli pieni välikevennys. Se, että me toteutetaan tätä yhteisvaikutusta ja yhteisen hyvän edistämistä, niin kuin tuossa äskeisessä esimerkissä tämä on tärkeää siinä. Ja sitten me katsotaan ihan parisuhteesta lähtien, perhesuhteesta lähtien, kollegiaaliset suhteet, se tietty vastavuoroisuus, parhaimmillaan win-win. Pyritään tekemään sellaisia ehdotuksia, ideoidaan yhdessä ja sellaisia ratkaisuja, sellaisia päätöksiä, että me kaikki voitetaan jotakin, eikä aina niitä kompromisseja, mitä tästä politiikassakin joutuu sitten välillä tekemään. Katsottiin äsken Rovio-esimerkkiä. Sieltä löytyy nyt hyviä onnistumistarinoita tältä alalta. Tässä on sitten seuraava esimerkki, Supercell. Ylipäänsä tämä suomalainen hienosti toimiva, kehittyvä, hyvin elävä peliteollisuus. Eli mikä yksi salaisuus, niin se löytyy sitten tästä 4. periaatteesta. Eli voi sanoa, että erityisesti suomalaisessa ympäristössä täysin poikkeuksellinen tiedon jakaminen, yhdessä ideointi, kohtuullisen hämmästyttävä, se on se yksi salaisuus. Ja sitten se, että ne oikeasti on tiimiorganisaatioita. Eli tiimit saa sekä valtaa, ne saa resursseja, ne saa viedä asioita eteenpäin ja niitä johdetaan fiksusti, annetaan aikaa myös riittävästi viedä asioita eteenpäin, niin kuin tuossa on, että se on se toinen tärkeä, miksi suomalaiset pelifirmat menestyy tällä hetkellä hyvin. Niitä hienoja peliä, joita meidän juniorit sitten varmaan sitten pelaa. Toinen, nämä on hyvä symbioosissa, nämä liittyy toisiinsa, on sitten tämä 5. eli viimeinen periaate, joka kiteytyy sitten tässä hienosti. Ja se on sitten tämä yltäkylläisyys. Ja miten toteuttaa sitä yltäkylläisyyttä? Eräs tärkeä on tämä kiitollisuus. Pitääkö joku tämmöistä kiitollisuuspäiväkirjaa? Joo. Toimii. Silloin kun ahistaa, on murheita, on huolta, paperi esille tai jopa tämmöistä päiväkirjaa. Ja mistä asioista voin olla tänään kiitollinen? Niitä löytyy meitä kaikilta paljon. Et se on se hyvä puoli. Lipsaatin tuosta tämä huolipäiväkirja, olin just sanomassa sen, koska toinen kääntöpuoli, mikä muun muassa parantaa unen laatu nukahtamista, että välillä, en nyt ehkä joka ilta lähtisi tekemään, mieluummin tätä painottaa, mutta joskus tämmöinen huolipäiväkirja, että kun ahdistaa, masentaa, joskus synkistää, kirjoita ylös, suorata päänopista, usein niin kuin vellovat ajatukset, suorata ne paperilta tai johonkin, kirjoita ne ylös, auttaa nukahtaa, auttaa nukkumaan, että itsekin on sekä tätä että sitä huolipäiväkirjaa. Ja kolmas hyvä näkökulma, ideat. Että jos ja kun saa idea joskus, se kannattaa kirjoittaa ylös. Ja varsinkin joskus aamuyölläkin, kun sen saa. Ettei käy niin kuin, tää puhuttiin näistä matemaattisista yhtälöistä muista, ettei käy niin kuin eräälle kuuluiselle professorille, joka sai yöllä ilmeisesti Nobelin arvoisen idean, sitten kirjoitti muistivihkoon jotakin, tyytyväisemmin nukkumaan, heräsi taas
Sitten menin äkkiä katsoa, mitä mä kirjoitin sinne, mikä se idea on. Ei muistanut enää sitä. Siellä muistikirjassa luki, että tämä on loistava idea. Et taas konkreettia, niin kuin tavoitteinen, kun olisi tietty konkreettinen täsmällisyys, niin kannattaa kirjoittaa. Joo, sitten oli, jollain oli. Joo. Niin. Joo. Mm. Joo. Joo. Aivan. Joo. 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 Kyllä. Joo. Huoli paperille. Katsotaan sitä ehkä vähän aikaa. Henkinen päätös. Joo, nyt mä jätän tämän ainakin vähäksi aikaa mielestä. Ja sitten se repiminen. Joo, että se niin kuin konkreettien kautta. Ja sitten pannaan roskiin se vielä. Niin se, joo. Kyllä se, nämä on joskus pieni juttu, kuulostaa naivilta, mutta ne toimii. Ja ainakin välillä ne toimii. Mutta kiitos tästä esimerkistä oman tyttäresi kohdalla. Joo. Ja sitten on tämä menestymisen kakku, joka liittyy tähän yltäkylläisyyteen. Että me voidaan niin kuin nähdä onnistuminen, menestyminen, me voidaan nähdä kakkuna, me voidaan nähdä se viipaleina, jos me halutaan. Ja se, että jos joku saa siitä sen viipaleen, onko se multa pois, ei välttämättä, eikä välttämättä todellakaan pitäisi olla, koska jos ei tällä hetkellä nyt ihan vaikka työpaikkoja Suomeen ei välttämättä ihan jokaisella riitä just tällä hetkellä, tai edes sitä materiaa, mutta mä ottaisin enemmän niin kuin immateriaalisia erilaisia näkökulmia tähän menestymisen kakkuun. Että se ei pelkästään ole sitä rahaa tai sitä materiaa, vaan se on paljon muuta, vaikkapa näihin muihin niin kuin aikaisempiin periaatteisiin viitaten. Niin, esimerkkejä. Jos puhuttiin vapaaehtoistyöstä, tämä 4. periaate, niin tässä toimii meistä jokainen parhaimmillaan päivittäin tai lähes joka päivä. Yritetään olla realisteja. Se, että me osataan niin kuin arvostaa vaikkapa ilman kiitollisuuspäiväkirjaa, osataan olla tyytyväisiä siitä, mitä on tällä hetkellä elämässä, koska tässä niin kuin se yksi ajatus on, että olla kiitollinen siitä, mitä on, eikä niin kuin aina sit havitella jotain muuta, mitä ei sillä hetkellä ole elämässä. Niin se on aika hyvä niin kuin oivallus omasta mielestäni ainakin. Hyvä. Eli ennen kuin mennään tohon, niin olisiko vielä kysymystä, kommenttia, ideaa, ajatusta liittyen näihin kaikkiin tai johonkin periaatteeseen. Ja siirrytään ehkä semmoiseen vähän omakohtaisempaan pohdintaan sitten, ja varmaan olet tuossa miettinytkin, aivot raksuttanut asioita. Eli lupaamani yksi dokumentti, noudatanko onnistumisen periaatteita, mielenkiintoinen omakohtainen itsearviointi sitten seuraavaksi, eli käytetään seuraavat minuutit tähän näin. Okei, pohditaan jälleen vähän yhdessä. Tuossa muutaman pöytäkunnan, muutamien ihmisten kanssa ehdin keskustella ja periaatteessa kritisoitiin myöskin, hyvä niin, todettiin vähän simppeliltä. Joo, varmaan tällaistakin näkökulmaa tästä pystyy esittämään, teoriassa helpolta, käytännössä vaikeita, pakottuminen periaate, katsotaan sitä kohta vähän lisää ja jotain, että nuorisotyöttömyyttä esimerkiksi ei ratkaisisi kaikkien ne periaatteiden toteuttaminen ja kuulostaa liian simppeliltä ja varmasti näinkin, mutta sitten mä ottaisin taas sitä yksilötasoa, yksilöt luo sitä yhteiskuntaa, yksilöt luo työtä, että kuitenkin aika monen yksilön, ihmisen, miehen, naisen, nuoren, tytön, pojan esimerkit osoittaa, että nämä kyllä toimii pitkälti. Jälleen kerran mä sanon, että ei mitään luonnonlakeja ja teoriassa aika niin kuin saattaa kuulostaa simppeleiltä, mutta toteutus ei helppoa käytännössä. Eli mä sanon, että meille suomalaisille tällä hetkellä se pakottuvuuden periaate on haastava ja voitaisiin vähän keskustella siitä, että miksi. Kun mä kerran näin väitin,
niin miksi se on, mikä on niin kuin haasteet, mikä estää tehokkaasti tai rajoittaa tämän vaikkapa sen flown syntymistä päivittäisessä työssä, päivittäisessä elämässä, töissä, opiskelussa, kotona, vapaa-ajalla. Sana on vapaa. Protestanttinen työetiikka. Joo. Protestanttinen työetiikka, johon liittyy aika paljon sitä puurtamista, eikö niin, otsasi hiessä ja tätä niin kuin jopa pakkotoiston ja uupumukseen asti työn sankaruutta ja tätä puolta. Joo, varmasti. Kyllä, joo. Epäonnistuminen omissa silmissä ja varsinkin muiden silmissä. Et tosi moni, mä oon todella monen kanssa sekä niin kuin face to face verkossa pienryhmien kanssa keskustellut, niin todella moni meistä pelkää sitä epäonnistumista. Ja just niin kuin miettii sitä, että mitä muut ajattelee, kun mä teen tai toimin tai sanon tai esiinnyn tällä tavalla, että mitä ne muut ajattelee. Ja sitä niin kuin kritiikkiä, jota aika paljon sitä niin kuin kriittistä näkökulmaa tietysti on meidänkin kulttuuri. Tosi useasti ihmiset sanoo, että nyt on mennyt niin hyvin, että kohta tuu varmaan jotain huonoa, että ei anneta itsensä niin onnistua, ei todella osata nauttia siitä. Nyt menee hyvin ja nautitaan nyt tästä, että ei välttämättä kohta tapahdu jotain pahaa, vaan että ei ole väärin, jos menee hyvin tietyllä tavalla. Joo, nyt ollaan aika suomalaisuuden äärillä. Itku pitkästä ilosta, joo. Kello on näin se todella on. Joo, varmasti tärkeä. Anteeksi, mikä? Laki? Niin. Joo, voitko vähän tarkentaa vielä? Siis esimerkiksi, kun työkulttuuri on muuttunut hirveästi ja niin muillakin elämäosa-alueilla ihmiset haluaa tehdä kauhean eri lailla. Joo. Että joku esimerkiksi niin haluaisi tehdä niin vähän liitossa viikonloppuisia kuvittaa ja muuta, mutta sitähän ei oikein työaikalaki aina myöten. Joo. Myöten voi vastaa, että tavallaan lakihan kehittyy silleen ykkösen kulttuurin perässä. Eli työjoustoa ei sit aina riittävästi, iltatyö, viikonloput. Mulla on sellaisia tiimiläisiä, jotka haluaisi silleen, että tehdä sen asian loppuun. Joo. Sitten vaikka pitää vapaata. Niin vähän niin kuin urakkatyyppisesti. Joo. Se siinä tulee niin kuin ne lainasettavat. Rajat vastaanottoa on tehty suojaamaan Toki näin. työntekijää, Joo. mutta niin kulttuuri on muuttunut niin paljon ja Joo. työvaatimukset ja tarpeetkin ehkä. Se ei välttämättä aina sitten enää edistä sen. Aivan. Joo. Niin, kaikennäköistä työaikapankeista tällaisista on puhuttu jo pitkään ja ne ei sitten aina kuitenkaan käytännössä toteudu. No kyllä ne toteutuu, mutta se ei ole, sekin alkaa olla jo vähän niin kuin vanhempi. Se ei, mä en oikeastaan puhun sellaisesta niin kuin ihan arjen tekemistä. Okei, joo. Hei, toi on hyvä mielenkiintoinen. Vähän erilainen, mitä ei välttämättä tulisi heti ajatelleeksi, niin hyvä niin kuin lisänäkökulma. Joo, sitten oli... Sisun. Joo. Ehkä jossain tapauksessa voi olla sitä vaaraa, mutta henkilökohtaisesti itse en näe sitä vaaraa. Että siinä kohdentamisen periaatteessa on sitä sisua mukana. Ja tässäkin kuitenkin on se pitkäjännitteisyys. Että tehdään hyvää jälkeä, eikö niin? Ja sitten luotetaan, että siitä tulee hyvä sit tulevaisuudessa ennemmin tai myöhemmin. Et mä en näkisi näin, mutta pannaan nyt kysymysmerkkinä toki, niin siinä voi olla sitä. Kiitos. Sitten oli vielä. Ole. Joo. Niin. Koko ajan tähdätään johonkin palkkaan, palkkioon, Niin.
Tähdätään johonkin liikaa. Niin. Joo. Aivan. Joo. Ja siitä, että se itse asiassa on prosessi. Joo. Se prosessi ja sen tuloksen on jo. Ja tosiaan, jos tuli jo esille tuo kulttuuri ja kieli, niin mitä meillä on paljon jakaa, niin Joo, joo. Aivan. Jos ei muuten, niin verenmaku suussa. Niin joo. Aivan. Osaamisvaje. Joo, sitten joissain tehtävissä joillain ihmisillä on liikaa työtä, liian kireät deadlineit, liian kireät aikataulut. Toki tätä on nyt paljon Suomessa. Et senkin takia tämä nyt nousee monia suomalaisten puheissa niin kuin haasteellisemmaksi näistä 5, kun on sitä ulkoapäin tulevaa deadlinea ja aikataulutusta ja työpainetta ja sitä tekemisen pakkoa, semmoista tekemisen pakon tunnetta ja sitä, että mulla ei ole riittävästi aikaa keskittyä olennaiseen. Että tulee sitä linkkiä siihen ajankäyttöön, että ei ole riittävästi aikaa tärkeille tehtäville, vaan mun pitää tätä sälää ja kaiken näköistä. Tullaan sitten siihen, mitä mä itse niin vielä lisäisin. Toin muistaakseni esille tuossa omassa puheenvuorossa, mutta että me eletään tämmöistä tsekkailukulttuuria ja sitten se multitasking. Me tehdään liian monta asiaa liian usein yhtä aikaa, 2 tai 3 asiaa. Et mä näen, että se jatkuva tsekkailu, keskeytykset, häiriöt ja se multitasking, se, että tehdään liian monta asiaa yhtä aikaa, niin todellakin takuu varmasti jopa niin kuin rajoittaa tätä flowta, virtauksen tunteen kokemista ja tosiaan tätä pakottomuuden periaatteen noudattamista. Vai mitä itse ajattelet? Läsnäolo hakusessa, siihen voitaisiin keskittyä taas enemmän siihen uppoutuvaan, keskittyneeseen työntekoon. Siitä on hyviä kokemuksia yrityksissä. Lähdetty puhumaan pelisäännöistä, eli sopimaan siitä, että jokaisella olisi X kertaa viikossa aikaa itsenäiseen häiriöttömään työskentelyyn, ettei koko ajan tarvitsisi jatkuvasti olla vastaamassa meileihin, jatkuvasti puhelimeen ja tätä niin kuin keskeytysrumbaa pahimmillaan. Ole hyvä. Joo. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Aivan. Joo, yksi kartoitus, en tiedä oliko varsinaisesti tutkimus, mutta suomalainen lehden tekemä, en muista minkä, mutta kuitenkin, niin siinä todettiin, että 60% keskeytyksistä ihminen aiheuttaa itse, työntekijä aiheuttaa itse työpaikalla. Että se on aika karu luettavaa. Toisaalta on sitten tutkittu toimihenkilöiden ajankäyttöä, keskeytysten määrää, niin 2, pahimmillaan 3 tuntia päivästä tulee keskeytyksiä, äkillisiä, yllätysluontoisia tehtäviä. Et yritä siinä sitten keskittyä, yritä siinä sitten olla flowssa, kun tulee näitä keskeytyksiä. Okei, pahimmillaan se keskeytys on asiakas, eikö niin? Aika monelle yrittäjälle, yritykselle kohtuullisen tärkeä, eikö niin? Mutta sitten näistä tutkimuksista todettu, okei, 60% aiheutetaan itse ja yli puolet, noin 60% keskeytyksistä koetaan haitallisina, koetaan uppoutumista, koetaan sitä pakottomuuden periaatteen noudattamista, koetaan flowta estävinä, että yli puolet. Sitten osa ovipumppu laulaa ja se on se asiakas, sisäinen tai ulkoinen. Et taas niin kuin hyvä heitä sitten kohdella hyvin ja palvella hyvin, vaikkapa kylvämisen ja korvaamisen periaatteen mukaisesti saadaan sitten niitä kantiksia, kanta-asiakkaita ja hyvän palvelun vaikka läsnä olevan aidon asiakaskohtaamisen kautta.
vaikka sitten pakottuminen periaate asiakastilanteessa, niin sen noudattaminen. Olisiko siinä? Eli oli myös esimerkki siitä, että joo, teoriassa helppoa, mutta sitten käytännössä ei ole, koska jokaisen voimalla on vastavoima. Kohdallisen periaatteen toteuttamisessa on valitettavasti niin kuin useita vastavoimia, joihin, jos ottaisiin niin yhteenvetoa sit näistä positiivisessa hengessä, niin osalle me voidaan näistä jotain itse. Ai niin, se mikä tuosta muuten unohtui, nyt yhtäkkiä mä muistin, protestantin työnnetekkä, niin perfektionismi. Teidän kanssa puhuttiin täydellisyyden tavoittelu. Kuinka moni tunnistaa itsessään semmoista isompaa tai suurempaa perfektionistia täydellisyyden tavoittelu? Joo. No se on aika takuvarma, jos ihminen on parantumaton perfektionisti, niin se aika takuvarmasti kyllä valitettavasti ennaltaehkäisee pakottomuuden periaatteen noudattamista, koska sanotaan suoraan, perfektionisti on hyvin harvoin tyytyväinen itseensä tai työn jälkeensä. Pahimpana perfektionista tulee Hergé mieleen, tintinpiirtäjä, joka piirsi siis tuhansia strippejä, eli sarjakuvaruutuja. Ja hän oli peräti 2 ruutuun itse tyytyväinen. Ja häntä pidetään kuitenkin eräänä niin kuin sarjakuvataiteen mestareista, jos se nyt ihan Michelangelo, mutta eräs sit, niin kuin sarjakuvataiteen mestareista. 2 ruutua hän oli tyytyväinen. Ja perfektionisti pahimmillaan ruoskii itseään yhä parempia suorituksia, eikö niin? Myöskin liittyen tähän tiettyyn sisäiseen tyytymättömyyteen. Okei, eli summa summarum, me voidaan osalle jotain, meidän on hyvä kiinnittää jälleen se oivallusten kautta, pyrkii muuttaa, mutta sitten, mitä mä olisin peräänkuuluttaa, ehkä tässä niin kuin, ihan tässä, ollaan nyt loppumetreillä tässä meidän teeman parissa, niin työyhteisö, työpari, esimies, tiimi, että yhdessä niin kuin, vaikkapa tätä periaatteen noudattamista niin kuin pyrittäisiin mahdollistaa. Työjoustoin kenties taataan riittävästi häiritöntä aikaa, puhuttaisiin näistä asioista. Ei haettaisi aina sitä syntipukkia. Suomalaisen työkulttuuri on aika usein tyypillistä se, että kuka tämän teki. Haetaan sitä virheentekijää. Miksi me pelätään epäonnistumisia on se, että meillä suomalaisessa työkulttuurissa on vähän, ainakin perinteisesti ollut sitä syntipukki-mentaliteettia. Kuka on syyllinen, kuka tämän mokan teki. Se on niinku, yksinä yhdessä niinku pyrittäisiin niinku saamaan hyviä muutoksia tarvittaessa aikaiseksi, jotta me voidaan pakottuminen periaate tai näitä kaikkia periaatteita noudattaa vähän paremmin. Mä ihan lyhyesti solmisin langat yhteen vapaaehtoisen tehtävän kautta. Meillä alkaa olla aika tosiaan tässä ihan kortilla sananmukaisesti, niin vapaaehtoinen tehtävä, joka on musta hyvin niin kuin summaa. Ja uskallan sanoa, että tästä on ihmisillä hyviä kokemuksia, mielenkiintoinen tehtävä, kannattaa ehdottomasti tehdä. Ja otsikkona tässä on toivelista. Eli me ei nyt sitä tehdä, mutta ota sitä kuuluisaa itsenäistä häiritöntä omaa aikaa, teettää ihmeessä. Ja 4 kenttä, rakastan 4 kenttiä jostain syystä, mutta ne vaan tuntuu toimivan. Ja tässä on 4 kysymystä, elämäni toivelista. Ja tässä nimenomaan otetaan vuosien aikojen, että puhutaan ihan tulevista vuosista, jopa vuosikymmenistä. Ensimmäinen boksi, mitä haluan tehdä. Ja tämä toimii parhaan ihan tajunnan virtana brainstorming-tekniikalla, kunhan otat sitä hyvää aikaa. Mitä haluat tehdä? Toinen. Mitä haluan oppia? Mitä haluan oppia? Sitten tämmöinen mielenkiintoinen, missä haluan käydä? Missä haluan käydä? Neljäs ja viimeinen boksi, miten voin auttaa?
laajana kysymyksenä, miten voin auttaa. Eli elämäni toivelista syntyy vastaamalla näihin 4 mielenkiintoiseen kysymykseen. Mitä haluan tehdä, mitä haluan oppia, missä haluan käydä ja miten voin auttaa. Joo, palvelulupauksena, että lisää hyvinvointia, omaa kenties muiden hyvinvointia, onnellisuuden tuntemuksia ja sitten mihin vähän viittasinkin, yllätys, niin liittyy näihin 5 periaatteeseen ja niiden toteuttamiseen käytännössä. Vastaus on kyllä siltä osin. Kiitoksia todella hyvistä kysymyksistä, teidän omista esimerkkeistä, rakentavasta kritiikistä, sitä aina tarvitaan. Ja ylipäänsä niin kuin loistavasta läsnäolosta ja aktiivisesta osallistumisesta. Eli tosi paljon kiitoksia ja onnistumisia näiden periaatteiden toteuttamisessa ja tietysti niin kuin lähiperspektiivissä hauskaa illanjatkoa ja sitten linkkiä huomiseen hauskaa vappua. Kiitoksia. Joo, mä haluan myös järjestävän seuran eli Specian puolesta niin kiittää ensinnäkin Timoa ajatuksia herättävästä ja tosi mielenkiintoisesta alustuksesta ja tietysti kiittää meitä kaikkia aktiivista osallistumisesta ja ajatustenne avaamisesta ja jakamisesta. Tosi hieno keskusteleva ilta on jo tähän asti ollut. Ja sitten mä haluan käyttää tässä nyt tilaisuuden hyväkseni, kun ei tarvitse nyt Speciaa järjestönä mainostaa eikä kehottaa ketään liittymään, koska te olette kaikki jo meidät löytäneet ja hienoa, kun olette jäseniä ja käytätte näitä jäsenetuja hyväksenne. Mutta mä käytän tässä nyt tilaisuuden vielä, haluan esitellä, meillä on täällä siis nimittäin Specian väkeä ja myös muita paikalla kuin minä. Eli mähän on siis puheenjohtaja, luottamustoiminen ja asun itse Joensuussa, mutta sieltä käsin sitten hallituksessa puhetta johdan, mutta sitten meillä on toimiston väkeä. Täällä on Simon Huldén, on täällä. Hän on kehittämispäällikkö ja on siellä toimistolla sitten oikeissa töissä, samoin kuin Hanna-Mari Savolainen, joka on järjestöasiamies. Joo, mun piti ihan muistella, kun Hanna-Mari on kaikista uusin. Eli Simon on ollut nyt noin 8 vuotta, tämä on 8. vuosi ja Hanna-Mari on nyt sitten ollut noin vuoden verran meillä talossa, että hän on nyt sitten uusimpana. Ja Markku Saarinen on toiminnanjohtaja, joka ei tänään valitettavasti päässyt paikalle, mutta 3 hengen porukalla siellä, niin näette, että saatte nyt kasvot sitten, että varmaan mailia olette paljon vaihtanut itse kunkin kanssa. Hanna-Mari vastaa siihen toimisto@specia.fi osoitteeseen ja toki sitten omalla nimelläni. Saatte heidät kaikki kiinni. Eli jatketaan keskustelua, olkaa yhteyksissä meihin luottamushenkilöihin ja toimiston väkeen. Ja tykätkää Facebookissa Speciasta, niin saatte sieltä aina tiedot näistä uusimmista uutisista ja tapahtumista. Ja laitellaan mailia, lukekaa asiantuntijalehteä ja osallistukaa tapahtumiin ja antakaa palautetta ja kertokaa, miten voimme teitä vielä paremmin sitten palvella. Hyvä, mutta sitten vielä niin tosiaan niin keskustelu ei jää tähän, eli jatketaan keskustelua nyt sitten maittavien salaattien ja viinibuffeen parissa. Eli meillä on siellä 3 eri salaattia, mä oon ne erityisruokavaliot ilmoittanut ja pyysin vielä, että tonne on nyt kirjoitettu, että mitä niissä kaikissa on, mutta siellä on mereeläviä on yhdessä ja sitten on kanaa taisi olla toisessa ja sitten on ihan kasvissalaatti on vielä yksi, että jokaiselle pitäisi löytyä sieltä sopivaa ja punavalkoviiniä sitten myös, että siellä on henkilökuntaa paikalla, niin heiltä saatte sitten vielä apuja, jos on jotain kysyttävää, niin siitä sitten oman maun mukaan. Niin jatketaan keskustelua ja nautitaan illasta ja kiitos ja hyvää vappua sitten tosiaan aikanaan ja oikein hyvää kevättä kaikille vielä.